Patrik Kapanen, ottelit juuri Toni Lampista vastaan ja millä tunnelmilla nyt ollaan ja miten matsi meni? Kyllähän se aina kun hävii, mutta kai tää lisää sitä nälkää sitten ja auta muuta kuin mennä takas salille. Ja eli tää jäätävä nenä on vaan pienentynyt, niin pääsee treenaamaan taas. Valmistautuneen meni paremmin kuin koskaan. Painot tippu nopeammin kuin ikinä ja muutenkin kaikki tuntuu, että nyt on niin kuin iskussa, mutta ei vaan saanut tiputettua kaveri. Et se oli tarkoitus tiputtaa ja nyt sit melkein tippui itse. Et näin tällä kertaa. No, tällä hetkellä mä en ole tyytyväinen mihinkään. Jos mä olisin saanut tiputettua, niin sit mä olisin tyytyväinen. Täytyy katsoa vatsi itse myöhemmin ja sit miettiä, että mihinkä asioihin pystyy olemaan tyytyväinen. Mutta nyt tällä hetkellä ei ole kyllä tyytyväinen mihinkään. Seuraavaksi syksyn mittaan katsotaan, että kunhan tämä nenä nyt tästä katoo, niin sen jälkeen mietitään, että missä vaiheessa kerkeisi sitten uudelleen ottaa matsi. Et kyllä se täytyy lauteille vaan nousta mahdollisimman nopeasti, että saa sitten niitä voittoja taas sinne. Ei tässä aikaa kumminkaan loputtomasti ole, että mäkin täytän kohta 30. Mä lähetän terveiset kaikille, ketkä tuli katsomaan mua ja varsinkin omalle perheelle ja tyttöystävälle ja veinikavereille. Kiitos kaikille! Toni!